Fenno-Optiikka on lähes 70 paikallisen pienyrittäjän verkosto, missä autamme asiakkaitamme kaikissa näkemiseen liittyvissä asioissa. Fenno-Optiikka-liikkeitä on ympäri Suomea aina Helsingistä Rovaniemelle saakka. Meitä löytyy lähes 70 paikkakunnalta. Tämän ansiosta asiakkaamme saavat aina paikallista palvelua. Yrittäjä ja liikkeen henkilökunta tuntevat paikkakunnan, asiakkaat ja heidän tarpeet ja toiveet. Ja sen perusteella Fenno-Optiikassa valitaan kehysvalikoimat. Meiltä löydät muun muassa suomalaisille kasvoille Suomessa suunnitellut titankehykset, jotka valmistetaan Japanissa allergisoimattomasta titaanista. Asiakaslähtöisyys ja henkilökohtaisuus näkyy meillä heti ensimmäisestä tapaamisesta lähtien. Tulee asiakas sitten hankkimaan silmälaseja tai tutkituttamaan silmänsä, niin hänelle tarjotaan aina kiireetöntä ja asiantuntevaa palvelua. Tätä tukemaan asiakas saa meiltä uusimmat saksalaisen Rodenstockin biometrisesti älykkäät linssit. Meillä on käytössä Rodenstockin silmäskanneri, jolla saamme paljon perinteisiä mittalaitteita tarkempaa tietoa silmistä. Saamme selville muun muassa silmien pituudet ja näkemisen eri valaistusolosuhteissa. Yhdistämme nämä tiedot optikon tekemään näöntutkimukseen ja viemme kaikki ne tiedot linssiin. Tuloksena asiakas saa tarkempaa näkemistä ja kirkkaammat värit ja paremmat kontrastit. Tätä voisi verrata siihen, kun vertaa vanhaa televisiota ja uutta televisiota keskenään. Uudessa televisiossa värit ovat kirkkaammat ja kuva tarkempi. Lisäksi häikäistyminen pimeässä vähenee, mikä helpottaa esimerkiksi pimeässä autolla ajamista. Mitoitamme linssit kamera-avusteisesti, mikä takaa moninkertaisesti tarkemman lopputuloksen kuin perinteiset käsimitoitusmenetelmät. Näiden vaiheiden avulla varmistamme, että asiakas saa aina hänen silmilleen räätälöidyt linssit. Meille suomalaisuus ja paikallisuus on kaikki kaikessa. Valitsemalla Fenno-Optiikan tuet suomalaista paikallista pienyrittäjää. Tervetuloa!